On suosikki hedelmäsi tai vihanneksesi? Kurkku. Hyvää pääsiäistä, Henri. Hyvää pääsiäistä, Teo. Oh. Hyvää pääsiäistä. Yeah! Hyvää pääsiäistä. Yeah! No niin, tosi moni on kysynyt, että onko mulla vaan yhdet sortsit. No on mulla vaan yhdet sortsit, mutta tässä mä yritän tehdä semmosia feikkisortseja. Eka mä vähän keitän niitä tommosessa 100 asteessa, sitten kuivausrumpuu mahdollisimman kuumalle. Katsotaan mitä tulee. Banana, just a banana, just a banana, just a banana, banana. On jo valmessa. Täällä on tämmönen kääriämäinen viritys. Onko vikoja paljon kiiläjiä takana? Sanoit 5/10 jännissä. Joo, mä en yhtään. Vaivaa sen.